Syrjintärasismi voi olla näkyvää, kuten julkisissa tiloissa, urheilutreeneissä tai kaupoissa tapahtuvaa. Syrjintä voi olla myös rakenteellista, jolloin sitä on vaikeampi tunnistaa. Syrjintää tapahtuu esimerkiksi työhönotossa tai asunnon hankinnassa. Ja kohdistuu erityisesti vähemmistöihin, kuten vammaisiin ihmisiin tai romaneihin. Ihmisoikeusliitto vaikutti pitkään sen puolesta, että Suomeen saatiin vahvempi yhdenvertaisuuslaki. Nyt me sitten peräänkuulutetaan, että viranomaiset valvoisivat tehokkaammin lain toimeenpanoa ja esimerkiksi työnantajien pitää puuttua syrjintään ja häirintään. Tasa-arvoisessa ja syrjimättömässä työelämässä on kyse asenteista ja niiden muokkaamisesta. Työelämän kehittämisessä keskeistä on, että kaikilla ihmisillä on tasapuoliset mahdollisuudet taustoistaan riippumatta.